Se on vuosi 2022. Mennyt vuosi meni. Tuleva vuosi 2023. Kenties joskus tulee. Elämän myös tämän vuoden. Jokainen päivä pitää olla taistelua oman itsensä kanssa, nimenomaan henkisen hyvinvointinsa takia. Mikään ei saa olla liian helppoa, ei mikään tässä elämässä. Se tekee terävän kynän tylsäksi. Terävä kynä iski tyttöjen sieluun. Tylsä kynä sitä ei tee. Näin pitää olla. Tytön sielun valloittaminen ei saa olla helppoa. Liian helppoa. Näin se on. Kuka tässä puhuu? Hän ei itse sitä tiedä. Onko hän Suomen Kennedy, jonka pelkkä nimi saa suuren osan tytöistä sekaisin? Vai onko hän ihan tavallinen bachelor-poikamies Timo, joka ei saa ketään muuta sekaisin kuin itsensä? Joka tapauksessa vuosi 2022, ensimmäinen päivä, ensimmäinen aamu, se on tässä.